Moi! Mä olin aamulla ihan sitä mieltä, että mä en jaksa elää. Mä en haluu, mun pitää mennä töihin vaikka viikonloppu. Mä en haluu. Ja sit mä vaan makasin peitoille ja mietin, että mä en tuu täältä enää ikinä pois. Mut sit mä keksin yhtäkkiä mun päähän vaan tuli kun salaman kirkkaalta. Mä haluun sämpylöitä. Ite tehtyjä sämpylöitä. Yleensä mun päähänpistot on vähän tämmösiä kalliimman puoleisia esimerkiksi, että mä haluun pianon. Mä haluun nyt just pianon. Mä ostin pianon. Siellä on. Tai mä haluun kengät. Hei, tossa oli muuten Tessu. Eikö se ole ihana? Mä haluun kengät. 250 kengät ja pakko saada nyt. Vaikka mulla ei ole hirveästi rahaa, niin pakko saada. Ja sit mä ostin. Ja nyt mulla on Minna Parikan pupukengät. Ne on ihanat. Mun pitää joskus omistaa niille ihan kokonainen video, koska ne on niin ihanat. Mut joo. Sitten tää sämpyläjuttu. Siis kuin hyvää voi olla. Ite tehtyä sämpylöitä, nää on vielä vähän lämpimiä. Mä en tajua mikä näissä on, nää on hirveän painavia. Eikö näitä pitäisi olla semmosia kevyitä ja hyviä? Ja oli ne ihan hyviä, paitsi että mun teki hirveästi mieli sämpylöitä. Sit mulla oli kauhean nälkänä, mä tietysti söin aamupalaa ja keitin kahvit ja tälleen. Ja siinä vaiheessa, kun sämpylöt oli valmiita, niin siinä on nyt yksi neljäsosa, mitä mä oon syönyt jostain sämpylästä. No, mut ne on nyt onneksi odottamassa tuolla, kunnes mä pääsen töistä. Mun pitäis kohta lähteä töihin. Mulla on jo hirveä kiire oikeastaan. Mun pitäis niinku 15 yli aina lähteä ajamaan, kun mulla kestää joku, no 45 minuuttia, mut niin kauan kestää. Mut sit kun pitää vaihtaa vaatteita tälleen näin. Joo, ja kello on 25 yli. Okei, nyt mä menen moikka.